Noniin. Tuomas, meikä. Se on haastatteluaika. Tuomas Kytömäki istahti tähän meikän viereen. Mä oon pitkään oottanut, että mä pääsin Tuomasta moikkailemaan. Nyt ollaan täällä Oulussa. Meillä on tuolla oven takana ilonvalkeat messut käynnissä. Meillä on molemmilla vielä luennot edessä, niin tää on hyvä tämmönen warm-up, että saadaan ajatukset auki. Mut Tuomas, mä loppupeleissä tiedän susta ihan törkein vähän. Mä oon vaan oikeastaan ensimmäinen kerta, kun mä huomasin sun olemassaolon tai tiedostin, että sä oot olemassa, oli Inspiraation kautta. Ja Jaakkokin, yhteinen ystävämme, niin siitä jonkin verran kuunnelleena ja inspiroituneena. Ennen kaikkea sitten jotenkin fiilistelin astetta syvemmin vielä, kun tajusin, että miten tärkeä luonto on sulle. Ja mulla on ihan samat teemat, että mennään sen tavallaan. Mun semmoinen slogani on noin luonnollisin versio sinusta. Ja se tavallaan sen takia sit sun työ resonoi tosi voimakkaasti. Mutta avaa vähän ihmisille, ketkä ei välttämättä ole vielä törmännyt sinuun, niin mikä on Tuomas ja mikä on Tuomaksen missio tässä ajassa? No, kevyelläpä aloitin. Mitenköhän mä nyt tähän lähtisin purkamaan? Mä siis tosiaan pitkää historia mediassa, aloittanut joskus 90-luvun puolella, jo päässyt tekemään kaikkea, jos saa olla kiitollinen ja onnekas siitä, että on päässyt niin kuin paljon tekemään semmoisia asioita, mistä tykkää, että TVtä ja radiota ja nykyisin sitten juontokiikkoja, missä on myös pitkä historia, niin jossain vaiheessa sitten oivalsin, kun tuli semmoinen fiilis, että olisi mahtava lähteä testaamaan vähän luennointia, niin muistan aina, olin eka luentoa vetämässä, niin tuli jotenkin semmoinen valtava oivallus siellä, että tämä on oikeasti se, mitä dikkaa tehdä, että parikymmentä vuotta tehnyt juontokeikkoja ja höpättänyt jotain, siis niin kuin täysin turhaa maksettua siellä, mutta et nyt niin kuin oikeasti silleen harjoitellut sitä, että pääsee höpöttää siellä sitten semmoisia asioita, mitkä on itselle oikeasti tärkeitä. Ja niitä on ollut tässä nyt koko ajan enemmän ja muutenkin tosi kiireinen syksy, että me ollaan, tehtiin viime vuonna se Suomen ensimmäinen Slow TV-sarja Lapin Lumo ja nyt ollaan kuvattu sille vähän tämmöistä henkistä pikkusiskoa sitten tonne KV-markkinoille, mutta et myöskin tuolta Lapista tämmöinen Discovering Lapland-sarja, joka ensi vuonna julkaistaan. Ja on ollut onnekas siinä, että on niin kuin koko enemmän pystynyt itteensä työllistämään. Pitkää kokeilua ollaan niin kuin muilla töissä, mutta jotenkin enemmän koko ajan kallistunut siihen ja tuntunut paremmalta semmoinen, että niin kuin itse pääsee tekemään niitä hommia, mitkä tuntuu itselle tärkeätä ja aina tuntunut silleen, että on ollut ehkä vähän niin kuin vaffoi niin kuin jutut, mitä on höpötellyt niin monille, mutta et nyt ehkä tuntuu, että tässä ollaan semmoisessa niin kiihtyvässä muutoksessa, että tuntuu, että saattaa niin kuin viikosta jopa päivässä asiat mennä niin kuin niin monille ihmisille eteenpäin jotenkin. Että nyt tuntuu, että jotenkin asiat rupeaa ehkä loksahtelemaan paikallaan. Mutta missio on ehkä semmoinen, ehkä niin kuin mä haluaisin hirveästi inspiroida ihmisiä jotenkin löytämään sen oman polkunsa ja semmoisen sydänlähtöisen tekemisen ja kun tuntuu, että monet on onnettomia ja stressaantuneita ja ehkä menettänyt jopa semmoisen niin kuin uskon, tuntuu siltä, että media ja muut vähän niin kuin lietsoo tämmöistä niin kuin epätoivoa tänne ja sitten taas itse kokee, että mitä enemmän niin kuin pyrkii niin kuin sillä omalla polulla menemään ja itseensä muuttamaan, niin se todellisuus on konkreettisesti miten sanoisi tämmöiseksi niin kuin omaksi todellisuuskuplaksi, joka usein on aika erilainen kuin monet kaverit aina naureskelee mulle, ja tajalle tulee kyllä ihan eri lehdet kuin heille kotiin. Mutta semmoinen ehkä tuoda sitä, niin kuin, tuoda tai pyrkii tuomaan semmoista jotenkin keveyttä ja iloa elämään ja semmoista niin kuin tykkää siitä, mitä tekee ja semmoista niin kuin intohimoista tekemistä ja siihen just niin kuin luonto ja sen tuoma niin kuin seesteisyys ja rauha ja muut niin kuin aina resonannut tosi vahvasti ja nyt vielä niin kuin tosi paljon jotenkin enemmän. Sä mainittiin tuossa, kun otettiin ihan pari sekunnin haastattelu tuossa alhaalla myös tuosta vähän, mitä nytkin jo sivusit, että eletään jotenkin tosi kiehtovaa aikaa ja just mitä toitkin esille, että tämä median vaikutus ja miten se sitten se ehkä negatiivisuuskin lisääntyy. Pystytkö avaamaan vielä vähän sitä, että miten sä näet, että mitä nyt tässä tapahtuu tässä meidän planeetalla, joko tässä Suomen tasolla tai sitten ihan yleisesti, että mitkä sulla on fiilikset siihen? Pieniä kysymyksiä, joo. No mä itse uskon tällä lailla, että
että tota, me oltiin itse asiassa 2012 tämä kuuluisa Maija-kalenterin loppumisajankohta, talvipäivän seisaus. Tämä kyseinen päivä löytyy plus 30 muinaiskulttuurista, jotka kaikki, siis historia on ensinnäkin semmoinen asia, mistä mä voisin pöystää, niin tunti ellei päivä tolkulla, mutta tota, mä uskon, että semmoinen, siis mun voittajat kirjoittaa historian, että tavallaan se koulukirja, historia tästä planeetalta, niin on niin kuin yksi isoimpia satuja, mitä löytyy, että täällä on ollut siis megasivilisaatioita ja täällä planeetalla on oikeasti hirveästi värkkäämpi historia kuin moni ehkä arvaakaan, mutta että siellä on ollut sitä tietoa ja me ollaan tämmöisessä niin kuin henkisen evoluution kynnyksellä tällä hetkellä, missä tosiaan niin kuin monet muinaiskulttuurit on jo tiennyt. Ja siinä ei ole mitään sen siis mystisempää. Me yrittää myös tuoda niin kuin kaikkea tähän ehkä semmoista, vaikka koko ajan yrittää kallistua ehkä sinne oikein aivolohkoon, semmoiseen niin kuin luovaan ja taiteelliseen puoleen, mutta sitten samaan aikaan musta tuntuu, että on tärkeää sitten niin kuin pyrkiä niitä selittää, koska ne monet tuntuu jotenkin niin semmoiset huru- ja foliohattu ja mystiseltä jutulta, niin löytää sinne tavallaan sitä niin kuin tieteellistä dataa taustalle. Mutta lyhykäisyydessään yritän ymmärtää, niin että me ollaan liikkumassa siis koko aurinkokunta tämmöisen niin kuin vahvasti korkeamman energian tai niin kuin tiheymmän alueelle, joka sitten auringon kautta vaikuttaa meidän tietoisuuteen. Ja varmaan moni voi allekirjoittaa sen, että tässä niin kuin viimeisiä vuosia, muutama vuosien aikana, niin on tapahtunut tosi paljon kaikilla oivalluksia ja semmoista niin kuin heräämistä ja sitä ehkä oman polun löytämistä. Ja samaan aikaan sitten, kun on kaikessa polariteetit, niin sitten ehkä niin kuin henkilöt ja ihmiset, jotka pyrkii pysymään niissä vanhoissa peloista kiinni pitämismalleista ja tämmöisistä, niin heillä sitten niin kuin rupeaa oikeasti käymään aika tukalaksi tilanteet. Et paljon niin kuin sit tulee tämmöistä vähän niin kuin henkistä litsaria, että on se sitten eroa tai tota, sairauksia tai mitä ikinä. Et tavallaan, että ihmisiä niin kuin herätellään vahvasti näinä aikoina ja tuosta mediasta, kun molemmat puhuttiinkin, niin se sitten tuppaa vähän ehkä enemmän kallistuu ja näyttämään tätä niin kuin pelkopohjaista mallia, koska silloin sitten taas toisaalta niin kuin helppo kontrolloida ihmisiä tietyllä tavalla. Et sitten mä uskon, että meillä jokaisessa on valtava potentiaali niin kuin niin paljon isompaan kuin ehkä uskotaankaan ja sitten tavallaan kun päästään niistä peloista irti ja jotenkin oppii elämään siinä tässä hetkessä ja löytää sen ihmeellisyyden ja kauneuden niin kuin ympäriltä, niin sitä enemmän sitten päästään kohomaan sinne korkeammalle. Tiedän, oliko tässä mitään tolkkua, mutta et, niin kuin, tosiaan koitin aika lyhyesti vastata. Mutta siis uskon vilpittömästi, että niin kuin poikkeuksellisia aikoja ja tämä syksy ja varmasti tässä niin kuin vähintäänkin lähivuodet, niin mä uskon, että tullaan todistaa niin aika huikeat juttuja semmoisia, mistä sit, niin kuin tulevaisuuden historiakirjat varmaan kirjoittaa pitkään, että nämä oli ne vuodet. Joo. Ja se on jännä tavallaan, oma kokemus on myös hyvin sama, että tosi isoja muutoksia tapahtuu ja tosi vahvaa myös sellaista, että on pakko olla entistä enemmän rehellisemmin. Jotenkin tuntuu se, että jos ei niin kuin, tulee tavallaan se oma totuus koko ajan selkeämmäksi, ja tavallaan se oma polku näyttäytyy siinä koko ajan. Ja jos sitä ei seuraa, niin kuin sanoit, että sitten tulee kolisee. Ja niin pitkään kolisee, ennen kuin valitsee sitten, että okei, mulla on pakko olla nyt rehellinen tehdä nämä asiat tässä. Joo, ja toi on myös semmoinen, että meillä niin kuin suomalaisilla, mä uskon, että me ollaan niin kuin mahtava kansa ja meillä on myös huikea historia, mitä olisi niin kuin huikea jotenkin tuoda enemmän esille ja sitä tutkia ja tuntuu, että sekin jollain tavalla niin kuin missiona, mutta että niin kuin meillä on tosi vahva luontoyhteys suomalaisilla ja mä väitän jopa siis, että meillä on ollut sellaisia niin kuin kuninkaita ja muita, että me ollaan oltu niin kuin merkittävässä roolissa tuolla kauemmin sitten, mutta että opittaisiin vähän sitä niin kuin itsevarmuutta ja muistaa, ketä me ollaan ja ehkä just noita virheitä olemaan niin kuin pelkäämättä, että jotenkin on semmoinen vähän varmaan semmoinen niin kuin turhan ulkopuolinen perspektiivi ollut, että pelätään hirveästi, että mitä, että jos mä teen nyt näin tai mokaan tai kompastun tässä, että mitä noi muut ajattelee, mutta sitten tavallaan kun sen
sitä enemmän rupesi kääntämään vähän itteensä, niin sitten just ne virheet on niin kuin täydellisiä katalyyttejä juuri niin kuin löytää. Sitten kun sä lyöt oikeasti pari kertaa pään siihen seinään, niin sitten ehkä havahtuu kattoakin, että hei, tuossa vieressä oli ovi, että jos mä menin siitä, niin sitten et sä enää seuraavalla kerralla tuuppaa päätä siihen seinään, vaan kuljet siitä ovesta. Että, ja tavallaan sitten ne on aina mahdollisuus niin tehdä oivalluksia, jotka on sitten taas huikeat mahdollisuuksia sit niinku kasvaa ihmisenä ja mennä eteenpäin. Just näin. Tuo oli tosi hyvä pointti, mitä toi nyt just miettii, vaikka näitäkin messuja, nämä on ilovalkeat siis, niin mä oon itse ollut juontamassa kaikissa ja myös sitten viime kerralla olin tulkkaamassa tämmönen ulkomaalaiskaveri, joka on Suomessa ollut pitempään. Hän on tutkinut suomalaista historiaa, erityisesti just shamanismia. Ja se oli jotenkin mahtava hetki se luennolla, kun mä itsekin niin koko ajan kun tulkkasin, mä olin itse wow. Ja sitten tavallaan se oli niin abstrakti tilanne, että yleisössä on suomalaisia ja ulkomaalainen mies tulee kertomaan meille omasta historiasta ja kaikki oli aivan silleen, wow, onko meillä tällainen historia? Joo, ja se onkin siis paljon tuolla koko ajan enemmän niin tulee siis niin kuin ihmisiä ja aina turisteja ympäri maailmaa nimenomaan tämmöistä niin kuin metsähenkiä ja kaikkea tätä shamanismia ja muuta. Se jotenkin tuntuu tosiaan, että monet muut sen tietää paremmin kuin me. Et me ollaan täällä vaan silleen niin, kuin, että niin varmaa, mutta että sitten jotenkin ehkä just kuvaa sitä suomalaista luonnetta, että tavallaan että jos joku suomalainen näistä asioista puhuu, niin kaikki on silleen, että niin varmaa. Mutta sitten kun joku ulkomaalainen tulee, niin sitten on se, että ai jaa, että vitsi miten siistiä. Että toi on jotenkin kuvaavaa, mutta... Mutta se, että me tosiaan, meillä on niinku tutkitusti täällä maailman puhtain ilma ja vedet, niinku molemmilla tuossa lähdevedet on näillä vielä oikeassa lasissa, niin se on hyvä. Mutta niinku, ja kaikki metsät ja siis Lappi ja kaikki uskomattomat jutut, mitä täällä on. Me tavallaan niinku istutaan semmoisen kultakaivoksen päällä ja samaan aikaan poetaan niinku vahvaa dementiaa niinku tavallaan, että niinku pikkuhiljaa havahduttaisiin siihen, että miten... Niinku, huikeassa mestassa me eletään ja niin kuin kaikki puhdas ravinto ja lähiruoka, villiruoka, kaikki mitä täällä on. Ja puhumattakaan siitä historiasta ja just mainitsemassa shamanismia näin, niin se on kyllä mahtavaa. Joo, ja tässä on vielä jotenkin siistiä, mutta ehkä semmoinen ajattelemisen aihe, että nyt kuitenkin herää tämmöinen, ihmiset on valtavan kiinnostuneita henkisyydestä ja sitten kuitenkin se suunta, mihin me lähdetään, on lähes poikkeukselta itä. Että me otetaan sieltä idästä, jotka on hyviä. Mä itsekin käytän itämaisia perinteitä, ei mitään niitä vastaan, mutta siinä on kuitenkin semmoinen hassu, että me lähdetään niinku maailman toiselle puolelle hakemaan niiden perinteitä, kun meillä olisi ne omatkin. Mutta ne on niin lähellä, että sitten on niin haastava huomata siinä, että me mennään sitten sinne toiselle puolelle maapallolle, missä ei ole mitään vikaa, mutta tietysti ehkä siihen voisi yhdistää sen suomalaisen aspektin. Just näin, ja toi just nämä shamanismi, tämä on niinku huikea asia, että muun muassa siis shamaanirummut, jotka on ollut semmoisia niinku tosi voimallisia työkaluja, niin kirkkoaikoinaan, kun tänne Suomeen tuli, niin ne pelkäs shamaaneja järjettömästi, mutta sitten niinku vielä enemmän pelkäs näitä shamaanirumpuja. Ja ne kerättiin kaikki niinku poikkeukset vekeä, ja siinä oli tämmöinen vähän vahvempi pitsi tosiaan, että jos löytyy, että et joku piilottelee, niin sitten pannaan niinku koko perhe shamaanien fileiksi. Ja niitä on, mitä mä oon ymmärtänyt, niin tyyliin yksi tämmöinen aito shamaanirumpu on jäljellä, ja sekin on Ruotsissa museossa, eikä tässä Suomessa. Mutta ne on kyllä tosi mielenkiintoisia juttuja. Joo. Ja mä uskon, että sieltä kyllä löytyy ja olisi löydettävissä kyllä nimenomaan niin kuin moneenkin tämmöiseen resonoivaan ja eheyttävään niin asiaan kyllä jutskuliineen. Jotenkin sanon vaan oma mielipiteensä, mutta itse fiilistelee sitä, että jos haluaa vaikka oivalluksia saada, että jos on vaikka vähän solmussa itsensä kanssa tai ei jotenkin näe selkeästi asioita, niin helpoin työkalu, mitä ainakin itsellä on yksinkertaisesti mennä mettään ja hengittää. Ja se kyllä se nopeasti vaikuttaa. Itse dikkaan kyllä sitä tosi paljon. Ja sitten just meillä on mökki tuolla Päijänteen rannalla ja siellä on vielä tämmöinen voimallinen reilu 100 vuotta vanha savusauna, missä on siis niin kuin tosi spessu tunnelma. Muista siis nuorempana, kun kuppi maistui vähän enemmän ja välillä oli tämmöisiä niin kuin pari-kolme päivää semmoisia niin kuin itsarimallisia fiiliksiä, niin sitten kun menin sinne saunaan nimenomaan ja järveen ja tälleen, niin kaikki jäi aina sinne ja sitten mä aina ihmettelin silleen, että, niin kuin, että miten tässä on, niin kuin, on näin vahva voima, mutta justiin niin kuin luonto ja elävä vesi siinä, kylpeminen ja saunominen ja paljajaloin käppäily tuolla ja puidehalaus, niin se on kuin kliffaa touhuun. Mä tuossa luennollakin justiin kerron siitä, kun tämä puidehalaus on aina ollut tämmöistä
hippimeininkiä, että sitä on vähän katsottu silleen karsaasti, mutta nyt siitäkin rupeaa olemaan tämmöistä tutkimusta aika paljon, että Amma se on, niin kuin, on vahvimpia tämmöisiä vähän niin kuin antioksidanttilääkkeitä, justiin maadotus ja puiden halailu, että tavallaan tämä niin kuin mapaloma, elektromagneettinen kenttä, niin toimii hyvin vahvasti samalla lailla kuin antioksidantit, eli tämmöiset niin kuin ionisoidut hiukkaset, niin automaattisesti etsiytyy sun kehossa tulehduskohtia ja muuta. Et esimerkiksi intiaaneilla on niin ollut sairaalana tämmöinen ihan niin kuin puhdas maakuoppa, että sitten kun porukka on voinut huonosti, niin monotettu sinne alasti ja peitelty havuilla, ja sitten pari päivän päästä sieltä toki on mitty entistä jäljempänä. Niin, tai tyyliin joku siis vesiputouksen alla fiilistely tai juuri tämmöisen niin kuin elävässä vedessä kylpeminen ja muuta, ja sitten kun vielä siihen saa sen jotenkin tuotuu sen tietoisen aspektin siitä, niin, niin kyllä mä sanoin, että siellä alkaa kroppa ja mieli eheytyy ihan eri tavalla. Kyllä. Jotenkin hauska itsekin, kun fiilistelee, jos miettii vaikka 5-6 vuotta taaksepäin, niin ehkä vähän tämmöiset jutut kuulosti huuhaalta. Mm. Oli vähän itsekin sille, vaikka teki niitä, mutta oli ehkä huudellut niin, ihan niin silleen, no okei, mä lähden nyt tuonne mettään halaille ja pistän ne jalat maan. Nyt se tuntuu tosi semmoiselta tärkeältä myös, että tulee tuota termistöä, että just mietitään vaikka, että me ollaan nytkin tässä sähkömagneettisten kenttien alaisuudessa, että sitten tästä kun itse lähtee, niin se on joko joki tai sitten jalat maahan. Mm. Ja se on niin itsestään selvää, että kun sen tuntee ihan niin muutamissa sekunneissa, että miten olo alkaa helpottua ja semmoinen kuormitus häviää siinä. Ja tämäkin on sellainen asia, mitä esimerkiksi ihan huippu-urheilijat nykyisin käyttää enemmän tämmöistä maadotustekniikkaa. Joo. Että tavallaan kiehtova aika, huuhaasta alkaa tulemaan mainstreamia, niinpä, koska siitä saadaan sanoja ja saadaan selitettyä se länsimaalaisella termeillä, että me ymmärretään sitä. Just näin, ja sitten siis tämä huuhaa termikin, niin mä uskon, että kun nämä on oikeasti siis, kun nämä ei ole mitään semmoisia hörhöjuttuja, vaan nämä on enemmän tai vähemmän anna puhdasta fysiikkaa, ja nämä on ollut tiedossa niin kuin jo niin kuin tuhansia vuosia, mutta juuri siksi ehkä kun ne on niin tehokkaita ja toimivia, niin ne on sitten tiettyjen tahojen toimesta leimattu ja demonisoitu sillä lailla, että ethän se nyt lähde tuommoista häröilyä tekemään, koska jälleen kerran niin mieluummin istu sisällä ja älä liiku ja älä hengitä. Niin, että sitten kädet surkastuet vaan näppäimistö siinä ja siellä se on, kyllä. Mutta mahtavia juttuja tulee tosiaan koko ajan niin kuin enemmän just niin kuin sanoit, niin mainstreamiin ja nämäkin on semmosia siis, että helppohan näitä on täältä nakella täältä kameran takaa, mutta että paras on tietysti aina se, että sitten, että jos vähän niin kuin, vähänkin tommonen resonoi tai edes niin kuin ajattelee, että voisikohan tuossa olla perää, niin se aika vähän maksaa, että jos niitä lähtee itse sitten testaamaan ja sitten nimenomaan hakee sen oman kokemuksen, että kyllä tästä tuostakin niin kuin justiin metsän parantavasta voimasta, että siitä on ihan järjetön määrä tutkimuksia ja tyyliin siis, mikä oli huikeeta, että jossain Hesarin pääkirjoituksessa kesäkuussa on, että mitä mieltä puu on halaajasta ja tämmöistä, että ei, niin kuin, ei vielä monta vuotta sitten olisi uskonut tämmöistä, mutta tavallaan, että 5 minuuttia on luonnossa, niin ihan fyysisesti alkaa kortisolitasot laskea ja sun stressi poistuu kehosta. Että kyllä se niinku yhteys, mikä siellä metsässä on, niin on vahvempi kuin se wifi täällä näin. Kyllä, kyllä. Langata toimii saletusti. Mutta jotenkin itsekin, mitä tuossa nyt vähän avattiin, niin miettii vaikka omaa talvea. Tosi emotionaalisesti kuormittavaa meininki. Jotenkin tuntuu, että ainoita asioita, jotka jotenkin piti siinä järjen tuntumassa, oli, että joka päivä vaan helvetin kylmään veteen. Joo, ja aina sen jälkeen sieltä, hetken voin taas hengittää, kunnes taas alkaa kasaantua. Kyllä, kyllä. Että jotenkin jos miettii, että jos sellaisakaan ei olisi tehnyt, niin että tavallaan aika helposti tulee sitten se, että mä en tiedä, mulle se ei ehkä tule, mutta ehkä joillekin saattaa niin, tulla se, että se passi, niin, ja se passivoituminen tapahtuu, että ei sitten käytetä tämmöisiä elvyttäviä menetelmiä. Kyllä, kyllä, ja sitten niin kuin tämmöinen apatia on ehkä jotenkin niin kuin isoimpia uhkia, mä jopa koen meille, ja sitä kyllä niin kuin monilla eri tekniikoilla ja teknologioilla tuetaan nimenomaan, että porukka jotenkin menisi vaan siihen koomaan ja epätoivoon. Että toi luonto ja just kylmä vesi, joku avanto ja tämmöinen, sehän on siis niin kuin ihan uskomattoman hyvää tekee. Sauna-avantosessio edestakaisin, niin varmasti kyllä jää sinne ne kuonat ja murheet niin helpommin kuin jossain Facebookissa. Mitä sä nyt sanoit, että Lapilumo on ja nyt sisarprojekti on tulossa siitä, niin mitä sä haluat, että se toisi? Koska mä oon nyt rehellinen. Aluksi kun mä kuulin, että tällainen, mä olin silleen, että mitä vittu, että miksi enemmän meidän jengi luontoa. Sitten mä tajusin myös sen, että okei,
ehkä kaikille ei ole kuitenkaan siinä lähellä sitä Lapin mahdollisuutta mennä, että tämä on tosi hyvä, että se inspiroisi. Mutta mikä sulla oli tavallaan pointtina siinä, että mitä sä haluaisit, tai mitä sä haluat tuoda tämmöisillä jutulla esille? No mä haluaisin ennen kaikkea tuoda just sitä, että me muistettaisiin ensinnäkin, että miten niin kuin älyttömiä mestoja ja maisemia meillä täällä Suomessa on. Ja siis Lappi, vaikka se on itselle niin kuin se henkireikä ja henkinen koti oikeastaan, niin sen ei missään nimessä tarvitse olla Lappi. Että täällä siis me tultiin toissapäivänä, käytiin Kolilla esimerkiksi, joka oli siis ihan uskomaton mesta. Ja sinne, tässä on ollut kiireinen syksy, käytiin tuossa muun muassa justiin niin Valamon luostarissa. Ja siis niin kuin paikkoihan löytyy täältä ihan uskomattomasti. Mutta ehkä just se, että niin kun ottaisi ihan intention siitä, että voi niin kun lähteä tekemään juttuja ja kokea juttuja enemmän. Että tuossa luennossakin puhun siitä, että monesti kun on haastateltu kuolivuoteella olevia ihmisiä, niin 95% nimenomaan, että mikä on semmoinen, mikä kaduttaa tai minkä olisi tehnyt toisen, niin olisi tämä, että kun ei uskaltanut lähteä tekemään tai kokea, että oli niin kuin tosi paljon haaveita ja muita, että vitsi olisi halunnut käydä siellä ja täällä, mutta sitten ei koskaan oikein niin kuin uskaltanut. Niin just se, että mä uskon, että me ollaan täällä kuitenkin niin kuin hakemassa niitä kokemuksia, että täältä ei hirveästi mitään materiaa sitten lähdetä viemään, minne sitten täältä lähdetäänkään, mutta että niin kuin lähettäisiin niin kuin kokemaan ja justiin luonnon. Ja mä itse olen ollut vielä semmoinen, niin kuin aina semmoinen tosi vahva maisema-ihminen, että niin kuin vahvasti nykyään justiin Lapin lisäksi sitten vielä toi Norjan vuonot ja meininki siellä ja vuoristo ja muu, niin kuin se jotenkin tuo jotain niin selittämätöntä semmoista samaan aikaan rauhaa ja sitten semmoista positiivista värinää ja kiihkeyttä tiedät sä, että miten siistiä vaan kaikki on. Että Lapin lumokin lähti siitä, että me niin kuin haluttiin tuoda niin kuin justiin vähän sillä kulmalla sitä, että kun olisit itse siellä vaeltamassa ja kokemassa niitä maisemia kotisohvalla, että tavallaan niin kuin innostaa siihen. Sieltä tulikin tosi paljon palautetta just siitä, että vitsi, että en mä ole niin kuin tiennytkään, että meillä Suomessa tuommoissa on, tai että en muistanut, että nyt täytyy ensi kesänä ehdottomasti lähteä reissuun. Ja sitten myöskin se, että sitten tämän kaiken kiireen ja stressin keskellä, niin pelkästään semmoinen, että sä katot tuommoista niin kuin rauhallistemposta luontokuvaa, niin se jo niin kuin pelkästään auttaa mahdottua ja poistaa sitä stressiä. Mä en tiedä, onko se ihan paras kehu, mutta tuli monelta katsojalta tämmöistäkin palautetta, että niin kuin auttoi uniongelmia, että sitten tuli uni, kun sitä ohjelmaa katsomaan. Toi on hyvä pointti, jotenkin itsekin fiilistelee, jos on vaikka monesti vaikka treenaamaan lähdössä tai jotain muuta, niin katsoo jotain tosi korkeata semmoista tykitysmeininkiä. Ja hoksaa sitten, että jos se menee vähänkään liian pitkälle, niin se on niin vähän liikaakin. Että se stimuloi jotenkin niin paljon, että on vähän silleen, että mitä vittua mä nyt teen tällä energialla, kun sitä on niin paljon. Että toisaalta hyvä, että varsinkin sitten niin nopea informaatiovaihto, mitä nykyisin on, ja se semmoinen tykitys, että se saa vastapainokseen myös. Mäkin kirjoitan hidasta elämän sivustolle, minne säkin teit justiinsa, että tavallaan se hitaan aspekti, jossa mennäänkin sitten sen rauhoittumisen kautta. Nimenomaan, ja sitten just tämä, niin kun mä uskon, että siis totta kai on hyvä niin kun itsekin nostaa sykettä ja välillä vetää siellä niin kun todellinen aallossa, mutta että sitten niin kun tämä yhteiskunta kyllä pitää mun mielestä aika huoleen siinä, että niin kun monella on se syke ja verenpaine tuolla vähän turhan korkealla. Että sitten ehkä just se semmoinen niin kun vähän sisäänpäin kattominen ja semmoinen rauhoittuminen, mikä ei sitten onnistu siinä niin kun hälyssä ja muussa ja kaikki läsnäolo ja tämmöinen, niin siihen vaaditaan vähän sitä, niin kun, että oikeasti sä määrästi hidastat ja pysähdyt ja siinäkin, niin se luonto on kyllä niin kuin yksi parhaista mun mielestä. Aivan. Miten sitten sulla itsellä, minkälaisia, nyt jos miettii, niin sullakin on varmasti biohakkerikavereita ja on luontokavereita ja kaikenlaisia löytyy sinne. Mitkä sulla itsellessä, mikä on sun kombinaatio siitä, että mitkä tavallaan työkalut, mitkä harjoitukset, mitkä mittaukset tavallaan on siinä sun repertuaarissa, että sä viet sen oman hyvinvoinnin, vai onko sulla mitään, että enemmänkin sille fiilispohjalle? Mulla on vähän niin kuin kaksi tahoinen suhtautuminen noihin mittauksiin. Toiselta mä niin kuin ymmärrän ja niin kuin komppaan täysin niitä, mutta sit mä oon jotenkin itse ja siis koen, että onkin tässä vähän niin kuin oman polun kulkija, mutta koittanut koko ajan niin kuin enemmän ja enemmän mennä siihen, että se tulisi se, niin kuin se tieto ja viisaus ja jos voi sanoa vaikka niin kuin intuitio, että se tulisi omasta niin kuin kehosta ja sisältä. Että niin kuin koittanut jotenkin
herkistää tavallaan itseänsä koko ajan sille, että tavallaan se löytyisi se tieto ja kaikki tämä niinku sieltä omasta itsestä. Mutta mikä, siis mullahan niinku tämä kaikki oikeastaan alkoi, no siis mä oon ollut ihan niinku muksusta asti, niin aina vähän semmoinen erityisen veijari, että mä muistan muun muassa 7-vuotiaana opettelin morse-aakkoset ja menin meidän takapihalle syysyön lähettää viestiä, että tulkaa hakemaan vekeä, ettei jaksa enää täällä, mutta sitten tota jossain, no ei silloin tullut, mutta on, kyllä mä oon jotain juttuja nähnyt tuolla näin. Mutta tota, se siitä, mutta sitten niin kuin jossain vaiheessa meni sitten niin kuin imeyty mukaan tohon niin kuin 3D-meininkiin ja tähän vahvasti ja sitten niin kuin rupesi jossain vaiheessa voimaan tosi huonosti. Tuli paljon ylipainoa ja sairauksia ja muuta ja sitten tavallaan sitä kautta tuli se, että hei, että nyt mä en ole enää niin kuin onnellinen ja mä en tiedä enää kuka mä oon ja mitä mä haluan, mutta sitten niin kuin ravinto pelasti, että tutustuin Heikki Laantin tuotantoon joku 10 vuotta sitten Pauttiin rallaan ja sitten vähän rupesin niin kuin ravinnon laatua tsekkailemaan ja sain pystyä oikeastaan niin kuin kaikki vaivat ja sairaudet, mihin oli jopa niin kuin identifioinut itteensä. Mm. Nämä nyt on niin kuin vaan osa mua ja näiden kanssa painetaan ja niitä tulee vaan lisää koko ajan. Niin ei mulla ole tullut siis mieleenkään aikaisemmin, että joku niin kuin ravinto voisi vaikuttaa mihinkään, mikä on toki nyt kun sitä ajattelee, niin suht koomista jopa, mutta että niin sitä oppii ja se on tietysti huikeeta, että tommosia katalyyttejä on matkan varrella paljon, siitä on tosi kiitollinen. Mutta sitä kautta sitten rupesi mieli selkeytyä ja nimenomaan löytää sitä, että mä hirveän pitkään niin kuin nimenomaan toimin siitä, että mitä muut ajattelee ja koitin kauheasti muita miellyttää ja aina mietin niin kuin sitä ja se oli kyllä yksi tärkeimpiä, että sit niinku rupes sitten se niinku jotenkin puhdistautumisen kautta niin löytää sitä omaa ääntä ja ehkä niinku miksi on täällä. Ja mä uskon, että meillä jokaisella on enemmän tai vähemmän joku niinku elämän tehtävä tai semmoinen, ainakin semmoinen, että mitä kohti kulkemalla niin me voidaan olla ehempiä ja onnellisempia. Niin se rupes löytyä ja niinku koko ajan varmuutta enemmän seisoo sen takana, mutta sitten justiin niin kuin luomu lähiruoka ja tämmöinen mahdollisimman vähäinen kemikaalitaakka siinä ja sitten yksi tärkeimpiä, ellei jopa tärkein niin kuin tämmöisistä fyysisistä, niin on kyllä toi lähdevesi ollut, että sitä on naukkaillut tuossa 6-7 vuotta oikeastaan pelkästään ja sen kyllä huomaa nyt, kun on kiertänyt, että jos joku päiväkin on, että sitä ei saa, niin sitten huomaa, että ei niin kuin jano poistu enää, kun sä vedät jotain kraanavettä, niin sitä saa vetää litra tolkulle ja niin kuin Jakekin joskus sanonut terveiset vaan, niin jos tsekkailet, brother. Niin tota, että samaan aikaan, että sulla voi olla niin kuin vesipöhö ja nestehukka, niin tavallaan kertoo siitä, että vesiä on kyllä erilaisia. Just tommonen elävä vesi, me ollaan niin kuin tosi onnekkaita täällä Suomessa, että meillä on järjettömät määrät täällä niin kuin huikeat lähteet, jotka on niin kuin ihan maailman lähteiden mittapuulla niin yksi parhaista ikinä. Että just tommonen niin kuin toivon, että jossain tulevaisuudessa niin mahdollisimman monilla, ellei kaikilla olisi mahdollisuus niin kuin tommoseen tosi laadukkaaseen elävään veteen, koska se kyllä niin kuin yksistää jo, niin rupeaa tekemään paljon kehossa ja sitten kun on kuitenkin se 3/4 kropasta on sitä vettä ja se siellä välittää informaatiota ja muuta, että minkälaista se vesi siellä on, niin silloin kyllä ainakin itse koe vahvasti ja ton eroon. Todellakin. Miten sitten, jos sä mietit nyt, otetaan tämä vesi tähän ja jos sä otat tähän niin hanavettä, niin sehän näyttää samalta. Ja nyt jos miettii niin tämmöistä valtamediaa, niin vesi on vettä. Mitä niissä on mukaan eroja? Et miten sä, niin kuin, miten sä jotenkin ehkä pilkkosit osin sen, että miksi se on eri asia? Muutenkin tämmöiseltä kokemukselta. Molemmat ollaan toki sillä fiiliksellä ehdottomasti mahdollisimman puhdasta. Miten se eroaa? No vesihän on niin kuin siis me eletään vesiplaneetalla ja ollaan tosiaan meillä on samassa suhteessa vettä kuin planeetta äiti maassa ja kaikkea muitakin mineraaleja käytännössä niin kuin samassa suhteessa. Et me uskotaan, että me ollaan niin kuin osa isompaa kokonaisuutta, mutta et vesi on siis niin kuin huikea elementti, mistä me tiedetään aika vähän, että se on siis käsittääkseni ainoa elementti, jolla on 3 eri olomuotoa ja jopa nyt uusimpien tutkimusten valossa niin 4, mutta ei mennä sinne vielä siitä tiedä tarpeeksi. Seuraavassa episodissa. Mutta siis, että vesi niin kuin, vesi muuttuu ja transformoituu aina siihen, mikä on siinä ympärillä. Eli se tavallaan niin kuin pystyy keräämään muistia ja muistijälkeä. Ja kun veden luontainen olomuoto on semmoinen niin kuin vorteksissa kulkeminen vapaasti tuolla luonnossa, niin se on niin kuin äärimmäisen
semmoista ilosta ja eheyttävää. Ja sitten taas vesi, jota on putsattu ja se vetää tuolle, tiedätkö, suoria linjoja pitkin, niin kymmeniä ellei satoja kilsoja, missä on kaiken näköisiä. Siis kansi ihan hupii, sanotaan tosiaan, että Suomessa on paras kraanavesi. Ja yksi kaveri sanoi, että niin on, että paras niin kuin kraanoille ja putkille, että ei välttämättä ihmisille, mutta... Mm. Mutta nähnyt vähän noita niinku putkia sisältä ja muuta, niin siellä on kyllä siis liukene aika moista kaikkea, kaikkea raskasmetallijäämää ja muuta. Ja muutenkin joidenkin tutkimusten mukaan niin me vuodessa vedetään semmoinen 7 kiloa kaikkea lisäaineita ja raskasmetalleja ja muita, mitä keho ei kuulu. Niin se ei välttämättä sitten tee sitä ihan parasta, mutta sitten kun tosiaan vesi välittää sitä informaatiota ja meidän kehosta on siis niinku suurin osa, niin se niinku selkeyttää huomattavasti niin oikeastaan kaikkea ihan niin kuin ajatustasolla asti. Ja siitä on yksi semmoinen huikea esimerkki ehkä niin kuin skeptikoimille, niin on tämä riisikuppitesti. Eli menee sillä lailla, että ottaa 2 lasipurkkiä, mihin laittaa molempia saman verran keitettyä riisiä ja peittää vedellä ja sitten ilmatiivisti kiinni ja toiseen laittaa sydämeen ja toiseen pääkalloon ja sitten käy 2-3 viikkoa aamuilman niin vahvalla intentiolla, niin antaa lovea sille toiselle purkille ja sitten toiselle iso agree. Ja sitten katsoo, että mikä ero siinä on, niin toki myös niin kuin mielen ja ajatuksen voimasta hyvä tämmöinen testi, mutta sitten myös siitä, että miten se vesi reagoi siihen. Ja tästä on siis niin kuin jotenkin tutkimusten mukaan, kun sanotaan esimerkiksi, että tämmöinen viha ja massa-aggressio tarttuu tosi helposti, että jossain niin kuin futishuliganismia, mitä ikinä, niin silleen, että kun siellä on monta agree tyyppiä, niin kun sä tulet siihen lähelle, niin sun leikkaa jo itselläsi kiinni, niin se perustuisi tavallaan myös siihen, että kun meidän kehosta on se 70% vettä, niin se niin kuin saman tien nappaa se vesi sieltä sen erittäin matala ja negatiivisen värähtelyn itteensä, ja niin kuin sitä kautta se heittääkin sut siihen. Että. Mutta että tuostakin ehkä niin kuin suosittelen enemmän, että sit niin kuin itse ottaisi selvää. Se on esimerkiksi tämä tohtori Emoto, äskettäin pois mennyt japanilainen veijari, joka niin kuin paljon teki testejä, missä löytyy huikeat määrät valokuvia ja muita, että kun on niin kuin vedelle projisoitu erilaista musiikkia tai erilaisia ajatuksia ja sen jälkeen sitten näitä vesimolekyylejä niin jäädytetty ja katsottu mikroskoopilla, niin sieltä rupeaa löytyy pyhä geometria ja makeat juttuja sitten, kun sille on nimenomaan lovea annettu tai soitettu jotain Mozarttia. Mutta yksi on ehkä kans sitten on niin kuin homeopatia, joka Suomessa on ehkä vielä, ei ehkä ihan niin mainstreamiin, mutta varmasti tulee, mutta jossain Sveitsissä ja tuommoisissa, niin siellähän se on niin kuin jo 80% sairaaloista käyttää sitä niin kuin tukena ja näin, niin homeopatiahan liittyy myöskin nimenomaan tähän veden muistiin, eli tavallaan siihen veteen ohjelmoidaan tietty taajuus, mikä sitten on vasta taajuus tietylle sairaudelle ja polarisaation kautta sitten niin lähdetään sitä ja ayurvedat ja muut perustuu vahvasti myös niin kuin tähän näin niin kuin samoihin asioihin, että luonnollisten menetelmien kautta niin lähdetään tavallaan sitä syytä siellä hooppaamaan eikä sitten välttämättä sitten pelkkää oiretta niin kuin joissain metodeissa. Näin olen kuullut. Tämä oli hyvä pointti, jotenkin mä haluan tuoda tuo esille, että miten vahva vaikutus sillä omalla, tai sillä joko omalla tai sillä ryhmän intentiolla on. Että sitten tästäkin on sitten taas se vastakkainen puoli, että sitten jos me pistetään iso lauma ihmisiä vaikka meditoimaan, että miten se vaikuttaa siihen kylään tai jopa kaupungin toimintaan. Joo. Että tavallaan jotenkin ainakin itseltä tulee semmoinen vahva fiilis siihen, että ei vitsi, että vaikka mä en nyt ihan heti pysty koko maailmaa muuttamaan tässä, mutta just se, että haluaa kuitenkin jonkin verran itse tehdä sitä duunia ja toivoen, että se mihin mä menen, niin jollain tasolla vaikuttaisi myös muihin positiivisesti. Ne. Ja nyt kun mä sutkin näin tuossa heti, niin heti oli silleen, että hyvä meininki. Ja tavallaan myös sen niin kuin tukeminen sitä kautta, että hakee tuo hyvien tyyppien seuraan, joilla on ihan samanlainen, jossain määrin samanlainen suunta. Että sen oman itsensä kehittäminen ja siihen positiivisen energian kenttään hyppääminen. Ja yhdessähän se on niin kuin tässä sekin messuilla niin paljon helpompaa. On, ja siis se yksi asia, mikä itsellä päivitti tosi paljon elämänlaatu, oli jossain vaiheessa se, että mä niin kuin tietoisesti ystäväpiiristä, mikä on ollut onnellinen siitä, että se on ollut aina laaja ja jopa niin kuin usea, niin pistin kiinni sieltä niin kuin kaikki tämmöiset tutut, jotka oli semmoisia niin kuin vahvasti negatiivisuuteen ja tämmöiseen mäkimiseen niin kuin keskittyviä, niin se kyllä jo niin kuin päivitti sitä fiilistä huomattavasti. Jotkuthan siis
sanoa jopa näin, että todellisuus on niin kuin puhdas, tietysti hirveän moniulotteinen ja monimutkainen peili, niin nimenomaan susta itsestäsi. Mm. Eli että just niin muuttamalla itsesi muutat maailman, että tavallaan että sitten niin kuin pikkuhiljaa, kun rupeaa löytämään ehkä sitä omaa tietä ja semmoista niin kuin tasapainoa, niin sitten vaan niin kuin ihmiset, ketä sä tapaat ja tapahtumat ja muut, niin pikkuhiljaa rupeaa jotenkin soljuu paljon enemmän siinä flowssa ja hyvässä fiiliksessä, että jos se onkin tosiaan näin, että tämä kaikki on vaan tavallaan sitä meidän omaa reflektioa sitten niin kuin meidän omalle sisimmälle, ken tietää. Nautitaan tästä, mitä reflektoidaan tähän. Mahtavaa. Otetaan vielä pari settiä, kohta päästetään sut luennoimaan tuonne, mutta miten sitten kaupunkielämä? Missä sä itse asut? Mä itse asiassa, tai me muutettiin Porvooseen järven rannalle keskelle luontoa tuossa puoli vuotta sitten. Ja se oli iso päätös siis. Mä oon aina asunut Helsingissä tai siinä niin kuin lähimailla. Ja sitten tuossa tommonen vuoden treenaussessio Espooseen ja sitten tuonne Porvooseen. Se on niin kuin uskomaton paikka ja tosi paljon luontoa ja näin. Ja pitkään miettii, että onko tämä niinku liian kaukana, että kuitenkin sen 4-5 min saa ajaa keskustaa, mutta sitten onneksi kun siellä ei tarvitse joka päivä juosta, niin se oli kyllä niinku paras päätös ikinä ja tuonut jotenkin semmoista tosi seesteisyyttä elämään. Mm. Siinä on rantasauna ja oma laituri ja päivä alkaa aina aamuimilla ja oikeastaan niinku venaakin fiiliksellä talvea ja sitten ehkä joku pikku avanto siihen ja kynttilöitä ja voi olla ihan kliffaa ja takka sisällä ja tälleen, että kyllä se on, niin kuin, on uskomatonta luksusta ja itse tykkään siitä, mutta tietysti se on, tiedänkin sen, että niin kuin hyvin onnekas siinä mielessä, että tommoinen on mahdollista ja kaikilla se ei välttämättä ole mahdollista, että kaupunki itselle vaan niin kuin pikkuhiljaa rupesi tuntua semmoiselta, että just taas palataan tähän luontoon, että kun se on niin täynnä kulmikkaita muotoja ja tämmöistä niin kuin kaiken maailman härpäkkeitä ja meteliä ja hälyä ja tämmöistä näin, niin se saattaa olla semmoista stressaavaa varsinkin, että sit on, jos on tämmöinen niinku luontohippi niinku itse. Mutta tietysti sitten meilläkin nyt, jos vertaa sitten tuonne maailmankaupunkeihin, niin on aika easy meininki isoimmissakin kaupungeissa, Helsingissä ja täällä Oulussa ja näin, että ja puistoja on paljon ja vesi on yleensä tosi lähellä, että sitten varmasti, että tämmöinen, että jos se tuntuu välillä sitten, että seinät kaatuu päälle, niin kuitenkin aika läheltä löytyy sitten sitä luontoa tai sitten se tietysti sitten niin kuin kaikki tämmöinen niin kuin intohimoon perustuvat aktiviteetit, että on se sitten musiikki, tanssiminen, mikä ikinä, liikunta tai näin, niin varmasti sitten sillä pystyy sitä purkamaan, niin kuin just sanoit itsekin, mutta varmasti niin kuin, sit on paljon ihmisiä, jotka nimenomaan dikkaa asua tosi paljon siellä kaupungissa ja siinä vilskeessä ja niin kuin olla siinä flowssa. Ja itse myöskin nuorempana juuri näin, mutta että en mä tiedä, onko tässä sitten rupeaa tulemaan tämmöistä pappaa, että on vähän villatakki ja kaulahuivia kaulassa, niin sitten niin kuin jotenkin siirtyy automaattisesti sitten vähän sinne sivumille. Sykleä seurata sitä, että missä kohtaa sykliä menoi. Niin. Yksi, mikä mulla oli itse koin haasteeksi, oli se, mä asuin siis 3 vuotta maalla ja tykkäsin tosi paljon. Oli just niin kuin kaikki settingin kohdillaan 40 metriä joki siinä ja pääsee tyyliin 8-9 kuukautta uimaan siinä. Joo. Oma sauna, 100-vuotias puusauna ja vitsi pihaa voi aamulla munaa silleen tehdä siellä hengitysharjoituksia. Mutta tavallaan sitten mikä itse rupesi vähän haasteita tuomaan oli just se, että kuitenkin sitten se sosiaalinen kontakti oli aika vähäistä. Ja tavallaan itsekin on hyvin vahvasti siihen uskomuksen taipuvaan, että me kaivataan sitä meidän heimoa. Me halutaan kuulua sinne, että meillä on se heimo, mihin me saadaan panostaa ja joka tukee meitä koko ajan. Ja tavallaan sitten jotenkin itse hakee nyt sitä, että miten mä voin yhdistää sen, että ihmiskohtaamiset on kuitenkin niin tärkeitä. Just se, niin kuin, varsinkin se yhteenkuuluvuuden tunne, että mulla on merkitystä ja mä koen, että niin kuin, tämä heimo antaa mulle merkitystä. Kyllä. Että jotenkin hakee nyt sitä, että miten mä pääsen tuonne niin kuin maailman parhaille spoteille ja saan sen heimon sinne. Ne. Nyt on tämmöisessä välivaiheessa itse, että hakee jotenkin sitä, että miten mä yhdistän nämä kyllä kaksi asiaa. Mutta toikin tuntuu, että toi niin kuin koko ajan kuulen yhä useamman suusta just sitä, että tämmöistä niin kuin yhteisöllisyyttä, että tavallaan että joku vuokrataan tai ostetaan, tiedätkö, joku maatila tai joku tämmöinen, missä sitten niin oikeasti voi asua isompi jengi, sit samahenkisiä ja näin. Että tavallaan ehkä semmoinen
Et kun pitkään on teollistumisen ja muun kautta niin menty siihen, että nimenomaan tykitetään kaikki sinne mahdollisimman pieneen leiriin, mistä sitten voi painaa siellä kaivoksessa duunia tyyppisesti, niin ehkä sitten vähän niin kuin nykytietämyksellä, mutta sitten kuitenkin siihen vanhaan, että enemmän semmoista niin kuin kyläyhteisöä ja tämmöistä, mutta tiedän toki, mistä puhut, että meilläkin se on ollut semmoista, että se olisi niin kuin välillä melkein uhkailua, että nyt saakeli kylään tänne jo. Ja tavallaan sitä kautta hakee sitä, mutta onneksi tosiaan niin pyrkii olemaan sille aktiivinen ja liikkuu kuitenkin paljon, että sitten niin kuin, no, pääsee siihen heimomeininkiin sitä kautta, mutta sitten samaan aikaan niin sit on niin kuin välillä semmoinen vähän erakoituneisuuteen niin kuin kallellaan, että sitten se on niin kuin mahtava välillä päästä justiin lataa akkuja ja ole silleen, että ei ole niin kuin ketään oikeasti, niin että silleen sopivassa suhteessa, että siinäkin just, että oppisi kuuntelemaan sitä niin kuin itteensä ja sydämen ääntä, että mikä on se oikea, että kuitenkin meitä on täällä aika moneen junaan ja se on hyvä asia. Kyllä, todellakin. Mitä sitten syksyä nyt, jos lähdetään tarkastelemaan ja katselemaan, ja mistä teikäläinen on kaikista eniten innoissaan nyt? No nyt mä oikeastaan kaikista eniten innoissaan siitä, että kun tässä on ollut tosiaan tosi napakka ja hektinen syksy, niin venaa, että tässä vielä ensi viikko on aika napsakkaa, mutta et sitten et tulisi niinku vähän sitä, että pääsisi nollaamaan himaa ja puhaltaa ja summaa vähän niinku juttuja ja sitten tavallaan niinku projisoimaan sitten pikkuhiljaa talvea kohti. Et se on niinku ehkä tässä nyt ihan päällimmäisenä, mutta sitten on kyllä tosi paljon juttuja, että venää jo, että päästään tuossa, kun lumi tulee, niin jatkaa kuvauksia ja fiilistelee sitten ihan uudella kärjellä. Ja sitten myöskin se, että mulla on semmoinen kutina, että tässä tosiaan niin kuin, sit niin kuin globaalisti, ellei jopa universaalisti, niin on hauskoja juttuja vielä tulossa niin kuin tälle vuodelle ja ensi vuodelle. Et ehkä samaan aikaan on semmoinen niin kuin tosi jollain tavalla semmoinen niin kuin jännittyneen kupliva olo siitä, että, niin kuin, että mitä kaikkea tässä tapahtuu. Ja yksi tietysti siis tämmöinen sirkusmallinen meininki on sitten niin kuin silleen koomisesti, niin sivusilmällä vähän seuraa, että mitä tuolla Jenkkien pressavaaleissa tapahtuu ja muuta. Että nämä niin kuin kaikki niin kuin mietin, että on semmoisia niin kuin indikaattoreita sille, että tässä nyt oikeasti niin kuin tapahtuu kaiken näköistä. Jotenkin fiilistelee sitä, mutta sitten samaan aikaan en mene siihen niin kuin liian syvälle tai jotenkin ota sitä jotenkin liian tosissaan tai henkilökohtaisesti. Että mä on semmoinen oma itsehoitometodi, että aina kun meininkin rupeaa olemaan jotenkin liian vaffaa tai semmoista niin kuin paksua, niin mä otan semmoiset henkiset popcornit, tiedätkö, tähän. Ja mä menen silleen niin kuin semmoisen leffon katselismoodiin, koska ne harvoin sitten kuitenkaan vaikuttaa sillä lailla konkreettisesti suhun. Niin. Tai toinen on sitten, tiedätkö, kun on näitä semmoisia lasipalloja, missä on joku maisema, että kun se ravistaa niin lumivaalle, tiedätkö, niin kattelee sitä kautta sitä, että siellä ne painaa. Jännä nähdä, että mihin tämä menee. Mutta jotenkin siis silleen hirveän optimisesti suhtaudun ja positiivisesti siihen, että me tosiaan niin kuin kollektiivisesti, ja mä uskon, että niin kuin puhut tuosta massameditaatiovoimasta ja silleen, että me ollaan niin kuin monellakin tasolla yhteydessä toisiinsa ja niin kuin yhtä jollain tavalla, niin kuin odotan sitä, että tämä meidän niin kuin kollektiivinen pössis, jos voi sanoa, niin kuin nousisi sille empatian ja semmoisen niin kuin välittämisen ja toisten auttamisen niin kuin kärjelle enemmän. Että sitten kun me se tietty kynnys ylitetään, joka varmaan on tässä, toivon ja uskon, että niin kuin aika piankin, niin tullaan kokea semmoisia tosi positiivisia muutoksia jotenkin siihen, että tavallaan vapaudutaan ihmiskuntana ja pystytään vetämään sitten niinku iso yläaalto. No aika kovalta kuulostaa. Odotan innolla meidän tulevaisuutta. Kyllä. Jotenkin itse fiilistelee myös sitä, että myös tuntee sen, että paljon tapahtuu ja jonkinlaisia vallankumouksiakin, jopa semmoisia pienempiä, mistä ei sitten hirveästi puhuta. Mulla kiinnostaa tällä hetkellä tosi paljon esimerkiksi seksuaalisuus ja parisuhteet, että miten sielläkin ihan 5-6 vuodessa on aivan tosi eri meininki sekä omassa, mutta myös sitten niin isommassa mittaamassa. Joo, kyllä. Ja jotenkin niin kaikessa sitten kuitenkin palaa siihen, että vaikka mitä tapahtuu ja vaikka minkälaista olisi tulossa, silti, että pitää ne jalat maassa ja käy siellä joessa ja halaa niitä puita. Että tavallaan mennä kuitenkin siihen perusasioihin loppupeleissä ja sitä kautta sitten kohdata niitä, että mitä sieltä kaikkea niin, tulee. Joo, siis toikin, mitä tuossa niinku toi fiilistely, että se ei tarkoita sitä, että vaan niinku
monet tekee sitäkin, että vaan niinku odottaa, että sitten niinku jotkut muut tulee ja ratkaisee nämä ongelmat, että eihän mä tässä niinku mitään voi tehdä, mutta että just nimenomaan, että samaan aikaan jatkaa sitä, niin kuin justiin mitä sanoit, että pysyy siellä omassa keskuksessa ja tekee niin paljon kuin jaksaa tai pystyy, niin just sitä niinku muiden palvelua ja auttaa muita. Et se on mun mielestä hirmu tärkeää ja se tuo jotenkin ihan, kun vapaaehtoisesti saa tavallaan tehdä hyvää ja jeesaa ihmisiä, minkä pystyy, niin se on ihan niinku uskomattoman palkitsevaa niinku niin monellakin tasolla. Et sit niinku kaikkia siinä suhteessa, mihin niitä kykenee. Mä uskon, että me kuitenkin kaikki niin tehdään parhaamme koko ajan siihen niinku nähden, että mitä pystytään. Et sit niinku, ehkä just vaan, että et koettaisiin sitä tietoisuutta niin kuin nostaa kaikkea, mitä tekee ja karsii tavallaan sitten sitä niin turhia juttuja, sit, mitkä ehkä niin kuin madaltaa sua. Että koittaa siihen keskittyä, että mikä niin kuin nostattaa sitä omaa fiilistä ja muiden fiilistä ja karsii sitten ehkä niitä vähän väkinäisimpiä juttuja sitten veke ja samaan aikaan sitten niin kuin kirkkain silmin niin katsoa sinne tulevaisuuteen. Niin. Just näin. Nyt sä teet silleen, että sä kelaat 3 minuuttia taaksepäin ja kuuntelet sen uudelleen, koska siinä oli niin timanttisia pointteja. Todellakin. Nämä on itselle jotenkin siistiä hetkeä tajua myös sen, että se polku, minkä on valinnut, niin se kyllä koko ajan tuo tosi hienoja ihmisiä eteen ja tosi suuri kunnia. Hei, oli päästä tapaamaan. Kiitos teille. Kaikkea hyvää, Tuomas. Haluatko, mistä sut löytää? Onko sä aktiivinen mies tuolla sosiaalisen median puolella? En oo, mun pitäisi siellä aktivoitua. Siis mä oikein hävettää, kun mulla olisi niin paljon ihan supermakeita juttuja, mitä mä voisin siellä somessa jakaa. Siis muun muassa yksi esimerkki, että päästiin kattoo siis villikarhui silleen metrin päästä ja mä kuvaan ihan siellä. Niin kuin, että ei tämmö, niin kuin, on tosi paljon juttuja, mitä voisi tuoda iloa ihmisille. Et mun täytyy oikeasti, nyt mä lupaan, että mä otan tässä vähän niskasta kiinni ja kun vähän rauhoittuu, niin vähän voisi aktivoitua siellä. Et jotenkin se vaan, kun tuolla reissussa ja luonnossa ja Lapissa kun painaa, niin se ei tule ihan heti ekana mieleen, että mä menen tuonne koodaan jotain, että kun haluaa vaan kokea ja niin kuin elää niitä hetkiä. Aivan. Mistä sut löytää? Mutta tuomasko.fi on nettisivut, sieltä voi laittaa ainakin viestiä. Nekin on todella vaiheessa, mutta ehkä tässä syksyn aikana niin sinnekin vähän aktivoituu. Ja Facebookistakin siellä tosiaan mä aina silloin tällöin kuulemma käyn, niin löytää. Et sitä kautta saa ainakin käymässä tökättyä. Joo. Mielellään saakin näin tehdä. Joo. Elämä on hyvää. Hyviä ihmisiä meidän planeetalla. Suomikin jotenkin nostanut niin tasoa, en just sitä ei koko ajan fiilistele enemmän. Et vuosikausia itsekin imennyt jenkeistä kaikkea tietoa ja oppeja ja seminaareja ja nettijuttuja, ja sitten koko ajan tajuaa enemmän sitä, että vitsi, Suomi on nostanut niin timanttisesti tasoa ja meillä on kyllä niin huipputekijöitä täällä. Kunnia olla elossa ja elää tätä aikaa, mutta ei muuta kuin nauti elämästä ja kaikkea hyvää. Kiitos, Tuomas. Kiitos.